No niin, nyt esitellään lisää tyyppejä, jotka ovat valmiita suureen seikkailuun. Tässä ensimmäisenä on kympin tyttö. Mistäs aineesta hän on saanut kympin? Hän on saanut kympin juksauksessa. Ja tässä onkin melkomoinen porukka, käärmeveikeä ja vesikirppuja, sammakko ja pieni ankanpoikainen. Että arvaakaan kuka heistä on meidän mukana lähdössä seikkailemaan. Minäpä kerron. Se on vesikirppu. Ja nukkumattikin. Se on sopivaa ja mukavaa ja hyvää, koska kun siellä ollaan kuitenkin aika monta yötäkin sillä reissulla, niin nukkumatti antaa meille hyvät, kauniit unet. Ja hyvin tärkeä tyyppi, viisas aapiskukko, joka voi neuvoa meille tietäkin, jos tie joskus vähän olisi hukassa. Entäs nämä sitten? Ketäs nämä ovat? Siinähän on tietenkin Susi ja Punahilkka, jotka ovat onneksi kavereita, ettei tarvitse matkalla riidellä. Se on hyvä asia se.